Morjesta kaikille sinne ruohon toiseen puolelle. Oh god. Sitä mä aloitan. Ainakin mä aloitan siitä, että noin about kahden viikon päästä, kun mä pääsin taas käymään Jyväskylässä. Mä pyrin hankkamaan itselleni tuohon Xboxille loputkin Assassin's Creedit. Mulla itsellä löytyy Assassin's Creedit tässä muodossa. Sitten löytyy tässäkin muodossa. Ja tässä muodossa, missä mä oon aika pitkällä. Mä hetki sitten tuon kylmän ja hyisen suomalaisen pakkaskelin keskellä tänne tärryttelin kotiin ja sulatin käteeni. Asetin tämän hupun päälleni kertoakseni teille, mitä mieltä minä olen elokuvasta Assassin's Creed. Lyhyesti, mutta virkeästi sanottuna, mä en tykännyt tästä. Mutta se ei kuitenkaan anna minulle oikeutta sanoa, että tämä on yksi huonoimpia videopelielokuvia. En kuitenkaan siihen pyri. Mä voin kuitenkin muokata sen, että tämä on ehkä ainoa videopelielokuva, mikä vaikutti sentään ihan okolta. Ja kun miettii, niin okei, niin tämä on kuitenkin periaatteessa, tämä olisi mun tämän vuoden ensimmäisen elokuvan arvosteluja. Mutta tämä on kuitenkin viime vuoden leffa, jotenka I don't fucking care. Nyt mä arvostin tämän tänä vuonna. Peruskaavahan näissä Assassin's Creed-peleissä on just se, että sä olet assassini, mutta periaatteessa, jos nyt on käsittänyt oikein, niin sä niin kun teet työtä pahoille henkilöille. No anyway, kuitenkin kolmosen juonen perusteella, mitä mä sen käsitin, että tämä alkaa se peli, että sä oot pahis periaatteessa, ja sitten seurataan sitten tämän yhden nuoren henkilön elämää, jossa tulee sitten tämä assassini, joka lähtee hoitamaan tämän pahiksen hengiltä jotakin sinne suuntaan. Mä en silleen kuitenkaan käsitellyt tätä näin. Mutta kuitenkin kolmosen tarinassa on tykännyt tähän mennessä aika paljon. Mulla on kakkonen puoliksi kesken. Mä oon just päässyt Jerusalemin kaupunkiin. Anteeksi, kakkosessa siis mä oon tosiaan vieläkin täällä Italiassa. Mutta kanssa mä oon vielä kuitenkin just päässyt Jerusalemiin. Mutta tosiaan tämä elokuvan käsitys on tästä, että on temppeliritarit ja assassiinit. Ja päähenkilömme Callum Lynch on itsessään, tai itse tietämättään hän on assassiini. Joo. Ja tämä on niin vitun vaikea oikeasti arvostella. Mutta sanotaanko näin pohjustain, että hyvikset vastaan pahikset. That's about it, koko tämmöinen kaava. Mä teen taas kuitenkin tänne, että mä annan tälle elokuvalle sekä että positiiviset asiat, sekä että negatiiviset. Ja nyt mä otan kuitenkin positiivisesta, koska tässä elokuvassa on muutama positiivinen asia, mistä mä tykkäsin. Tosin ei liitty kyllä päähenkilöihin. Mä voin sanoa, elokuvan kuvaus on tyylikkään näköistä. Mä dikkasin siitä. Se oli mulla aika niinku bonusta, että okei, tää on siistin näköistä. Hyvin kuvattu. Maisemat on komeen näköisiä. Muutamat temput kautta stuntit ja taistelukohtaukset on aika jees. Ne ei kuitenkaan ole silleen, niin kuin, että niistä voi digata, niissä on semmoista kunnon tunnetta, jännitettä ja bau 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 bau. Mutta se on enimmäkseen semmoista niin kuin, no, videopelimäistä, voisi sanoa suoraan. Muutamat assassiinitehtävät tässä elokuvan yhteydessä, niitä on itse asiassa kolme. Kolme kertaa tämmöinen päähenkilö me käy, mä puhun kohtavasti niistä negatiivista asioista lisää. Mutta yksi positiivinen asia vielä tähän on se, että tämä näyttää helvetin komealta. Siis mä voin sanoa, okei, leffa on sisältö, mä kerron kohta myöhemmin, mutta se on komeen näköinen. Siis absolutely good movie. It looks good. Mä tosiaan sanon, että absolutely good movie, but it looks good. Se näyttää todella hienolta. Siis pelielokuvaksi tyylikkään näköinen. Tosi tyylikkään näköinen.
Ja sitten niihin negatiivisiin. Holy fucking shit. Mä en tiedä tätä uutta ohjaa. Nimi kuitenkin on Justin Kurzel. Ja hän on aikaisemmin tehnyt elokuvan, kuten Macbeth, jossa oli mukana sekä että Michael Fassbender ja Marion Cotillard, joka on tässäkin mukana. En ole nähnyt Macbethia. Meinaako katsoa sen? No. Mutta mä ajattelin kuitenkin katsoa Michael Fassbenderin elokuvista Legionin. Ottakaa se. No anyway, joku leffa kuitenkin. Mä en muista tarkkaan sen nimeä, mutta Centurion. Se näyttää komelta. Mutta sanotaanko näin pääosista, niin boring. So fucking boring. Siis tosi tylsiä. Michael Fassbender on niin automaattivaihtiella, että mä en oikeasti tiedä missä vaiheessa se tietää, että mikä tämän tarinan kulku on. Mä en voinut taaskaan olla nauramatta. Mä voin myöntää, että Michael Fassbender on yksi tyylikkäimmistä näyttelijöistä. Kun jos katsotaan vaikka X-Men-elokuvat eteenpäin, X-Men First Classista, Days of Future Pastista asti, Apokalypsen asti, unohtamatta kuitenkaan kunnettomia paskiaisia, Shame, 12 Years a Slave, jne. Hän on tehnyt valtavan upeita leffoja. Ja vielä Oscar-aattiloita suoraan sanottuna näin. Mutta niin tässä se on siis niin ihan autopilotilla. Tuntuu niin kuin ei mitään jännitettä. Okei, parissa kohtaa olin sille, okei, that's awesome. Mutta silti niin kuin tuli sen naama ilme, siis too overacting for me. Ja ehkä se, siis mä tiedän, mä en oikeasti ymmärrä, siinä siis koko yleisö, siis oli pakattu melkein se koko puolinteen täyteen se sali, semmoinen pieni sali kuitenkin, missä me oltiin. Isoko sali sakkia. Mä en tiedä, mutta mä taisin revetä pari kertaa, ehkä ainoana, ketkä muut ei revennyt siellä. Siis siinä yleisessä kohdassa, kun I'm crazy, but oh god. Oh god, oikeesti mä hajosin. Mä niin hajosin. Seriously? Meille ei kerrota yhtään mitään näistä, ketä nämä muut on vasta kuin elokuvan lopussa. Thank you. Mä en voinut tajuta, minkä takia ne ei voinut tehdä samanlaista tekniikkaa kuin peleissä. Aina kun nämä päähenkilöt näistä peleistä, nämä päähenkilöt totta kai, ne menee niihin historiallisiin aikoihin tai sen muistoihin, niin kuin sanotuna, ne istuu semmoisella tuolella ja katsoo ne niin kuin pääpelissä, niin kuin liikutetaan tälleen näistä hommaa. Ja kun ne menee sinne muistoon, it is awesome in the game. Leffassa, mä voin tajuta, mutta siinä on semmoinen tahaton nukkenäyttely. Suoraan sanottuna se menee tälleen näin, ottakaa se hetki. Mä voin itse demonstroida sitä, mutta mä oon demonstroida sen jotakin apuvälineellä. Kuvin vaikka tässä on Michael Fassbender. Hello. Ja se laitetaan semmoiseen koneanturiin näin. Pyk. Ja sitten se taistelee siellä tälle. Wow. What the f... I don't get it. Mä en tajunnut tätä oikeasti. Siis niinku... Okei, se on tylkän näköistä varmaan... Niille, jotka näkee sen tilanteen, niin näkee, että missä se kulkee. Okei, no sen mä kuitenkin tajuan, mutta se näyttää niin saakeli koomassa, että se on oikeasti kuin käsinukka silleen, hei, mä... God! Dialogi on todella laimeeta. Tylsää. It's so fucking lame. Naaman ilmeet. Ei. Michael Fassbender on tosi huono. Marion Cotillard ei edes tiedä, mitä hän on tekemässä elokuvassa. Hän vaan niin kuin... Hänestä kehkeytyy uusi pahis, perhaps. Jeremy Irons, vaikka mies onkin loistava näyttelijä. 3. He's supposed to be the bad guy? Really? Okay. That's
mä ymmärrän, että tässä yritetään oikeasti kosiskella pelien faneja, niin kuin, että hei, näettekö tuo se kotka näkyy aina, kun se menee sen korkealle ja hyppää, tekee se leap of faithin. Wow! Oh god! Ja mua hävetti suorastaan nähdä tämä saatanan Ubisoftin logo, kun leffa alkoi. Mä, thank you! Now we know who made this movie worst. Ubisoft. Ja nyt kun puhutaan videopelielokuvista, mun suosikkeja eittämättä, jos mä kuitenkin merkkasin tässä kuitenkin eilen, mä en tiedä kun mä oon tollessa enää niitä, mutta anyway, mun suosikkeja on Mortal Kombat, Postal, Street Fighter, Don't Ask, Resident Evil. Joo, ei tällä enää kuitenkin, mutta kuitenkin joitakin mun suosikkia on. Assassin's Creed feilaa niin pahasti, mutta mä en voi antaa sille niin huono arvosanaa kuin mä voisin antaakaan. Mä ymmärrän kuitenkin sen, että kun tehdään videopelielokuvaa jostain tunnetusta videopelistä, se ei toimi tänä päivänä siis niinku ollenkaan. Angry Birds, I didn't like it. Warcraft was okay. Mut silti, me ei voida tehdä videopelielokuvia, ellei meillä ole koherenttia tarinaa, oikeasti uskollisuutta itse pelille, saatikka sitä, että meidän pitäisi panostaa näiden elokuvien tekoon. Mä pelkään nyt ainakin tällä hetkellä Unchartedin ja Tomb Raiderin tulevan elokuvan puolesta. Ja Assassin's Creedistä mä olin niin koko ajan sitä mieltä, että mä haluan, että tämä näyttää hienolta. Mä haluan, että se on hyvin pakattu kasaan. Mä haluan, että se vaikuttaa alkuperäiseltä. Mä halusin koko ajan, että se on Assassin's Creed-elokuva. Jossakin kohtaa se oli. Mutta se jäi vähän siihen, jos mä nyt kuitenkin yhdistän sanat, mitä leffoja tämä muistuttaa henkisesti. Inception, National Treasure, Da Vinci Code, Matrix ja I don't care. I just don't fucking care. Mutta mä en kuitenkaan ole sanomassa tätä teille, että kannattaako mennä kahtumaan tätä leffaa. Periaatteessa mä voisin kyllä sanoa, että älkää menkö kahtumaan tätä leffaa. Mutta jos kuitenkin haluatte nähdä omalla silmällä, mitä meitä itse olette tästä leffasta, that's fine. Mutta jos kuitenkin pitää nostaa yksi siisti kohtaus elokuvasta, mistä mä itse tikkasin aivan loppuun asti, kyllä tässä on pohjoisuus jatko-osaankin. Mä myönnän, että loppukohtaus oli tyylikäs. Mä dikkasin siitä. Siis se niinku oli jo samanlaista luokkaa kuin Assassin's Creed 3 alku. Samaa luokkaa lähestulkoon. Mutta siihen se jäikin. Alku oli todella typerää. Keskikohta, bla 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 bla. Mennäänkö vähän aikaa tuonne muiston takaisin, muiston takaisin, muiston takaisin, muiston takaisin, muiston takaisin, muiston takaisin. Arvioni. Mä annan 4/10. Skrapataan sen. Mä annan 6/10. Hyvä yritys. Tyylikkään näköinen leffa, siis tyylikkään näköinen leffa. Ei paras, mutta tyylikkään näköinen pelielokuva. Siinä melkein ne hyvät puolet sitten onkin. Okei, se oli siinä. Ensi viikolla, jos mun luojan luoma sielustoni kestää, niin käyn katsomassa ehkä, käyn katsomaan Great Wall, missä on Matt Damon ja Kiinan muuri. Sitten lähtee se mun leffa vuosi käyntiin. Mutta Assassin's Creedille mä sanon jatko-osissa, että no go, leffahan floppasi, thank god. Mutta mä niin toivon, että Uncharted ja Tomb Raider elvyttäis videopelielokuvat edes hetkeksi aikaa. Me ollaan saatu niin monta paskamaista pelielokuvaa niskaan. Max Payne, Doom, Alone in the Dark,
House of Dead. Anteeksi. Mutta se, mihin mä luotan tänä viikonloppuna itseni kanssa, on se, että mä pelaan näitä. Ja hankin lisäosia. Brotherhoodista Black Flagin asti. Ja mitä nyt muutenkin on Xboxille, mutta silti. This movie can sucks, suck it, blow, and burn in the firing pits of video game worst's hell. Se oli siinä. Mä lähden nyt viettämään iltaa rauhaisaa. Ehkä etenkin samoin. Nähdään ensi viikolla. Mä lähden viettämään viikonloppua. Adios.